Ketään ei kiinnosta. Minä etsin nuuskaa löyssää. Täältä Rautinan torilta. Vieläkään löytä. Ville, sinä olet tyhmä. Se on paljon parempi, se ettei vittu. Vittu se jäbä nyt vetää. Vittu steroideja. Suomalainen. Aine. Nyt kyllä katsotaan se video. Mikä video? Vittu ihana video. Don't fucking care. I care. Pese. Pese se. Pese se. Pese satana. Jos oli ite vittu komissa. Miksi näissä sinä teet semmoista pesujuttua, niin pese siitä? Semmoista automaattia. Niin vittu painas tosta jotain nappista, jos pese. Sitten ois vaan. Ville, kumpi? Lena. Kummalla ruokkitaan Jesperiä? Ei. 3 huumeostoksen. Mitä? Esper. Siellä syötään ei 2 kappaletta. Hämmetti huumeita. What the fuck? Tää kummittelee. Se on fucking creepy. No Final Destination. Mua on yritetty tappaa jo tänä viikonloppuna liikaa. No niin, näet sä Matis kirjaa jollain vittu. Anna tänne se. Anna mikki. Kyllä Matiaksella ei nyt anna mitään käteen vittu. Ei, mun sormet saksii. Mitä? Onks mä tosissaan ainoa, Varo joka tekee niin. täällä jotain? Tää on pienempi kuin se normaalisti, millä me leikittää. Tää on 3-2. Tiedätkö, jos tossa olisi video, tai sit jakari ja näkis tossa video, tiedätkö, kun katsoin sieltä tai kuulostaa. Tai... Kesä... Todistaa sun video Jesper. Mitä? Voimistaa se kato video. What the fuck is that? That is fucking dirty. Peskää vittu. Nee, pese. No tossa huolella Mitä rätti. vittu orjia me ollaan? Se ei oo mun työ. Sun työ on kuvata kuinka peset Älä. sen takia, koska... Jättäpä. Voit vittu revi oikeesti kunnolla. Ai mä oon repi. Mikä nyt sä revit sitä tämmöstä jäbää vai ei? Ei. Oletko mitä vittua tää likainen paska tekee täällä? Se on likainen. Mitä? Nyt on lähtö. Monta rattia toisaalta no Ville tähän tarvii. Tää on tapa, tässä on vittu vielä 5. Plus nuo. Mitä 5 tarkoittaa sitä vielä? Gift for you. Helvetti. Ottakaa noi, leikatkaa siitä kaikki. Leikkaa noilla, patjas. Leikkaa sä ite. Vittu, mä oon leikannut puolet varmaan näistä paskoista. Jesper, missä varmaan peli 3-2? Me etsin sitä tietoa. Vittu, se on saatu Matiaksen. Niin.